Morjesta. Nyt olisi tänään testissä Fitnurdin rumpletonninen ja ollaan täällä Heinolassani valoilveksen lähtöpaikalla. Ja tarkoitus katsoa vähän miten tuo toimii ja minkälainen pyörä nyt sitten on tuommoinen sähköläski. Niin tuohan on nyt kun tuo on mallimerkiltään rumpletonni, niin siinä on yli 1000 wattitunnin akku, että sillä nyt pitäisi saada sitten jonkunlaista matkaa niin aikaa, mut katsellaan vähän tossa noin, että minkälainen pyörä on kyseessä ja sitten myös, että miten se tuolla menee. Eli tosiaan pyörähän on kuntokaupasta tullut Fitnurdi rumpletonnin ja siinä on 26 tuumaset, 4 tuumaa leveät läskirenkaat. Runko, mikä nyt tässä omassa pyörässä on, niin se on 51 senttinen. Itellä pituutta tuommoinen pikkasen yli 180 ja lokarit on lisävarusteena. Lukkokin siinä on akkuladattu nyt täyteen ja ekalenkki menossa, että 3 kilometriä takana. Ihan hauska peli näin ensi tuntumalta. No joo, niinhän siinä kävi, että 9,5 kilometriä on takana ja katselin just karttaa, että mihin olin menossa, niin ohi tultu niin, että heilahtaa, että lähdetään tosta takaisin päin ja päästään sinne reitille, että pääsee taas sitten tonne
lähtöpaikalle. Mutta näin sitä saattaa käydä, kun on hauskaa ja on niinku mieluista tekemistä. Mutta tästä jatketaan. No niin, nyt ollaan semmonen, katsotaas, 16 kilometriä ajettu ja no pikkasen nyt natisee jostain, että jotain on löystynyt tässä nyt. Ohjastanko pikkasen kiristin jo. Renkaassa, niin kuin renkaan valmistaa ohjearvo 2 paaria, ihan liikaa. Pitää tiputtaa ainakin nyt 1.5 paarilla tai paarilla, että saadaan vähän pehmeämmäksi toi meno. Muuten ihan hauskaa, ei tunnu niinku vielä missään tää 16 kilometriä. Jos mietitään, että tossa tuli 19 ajettua pari päivää sitten ihan luomumaastopyörällä ja oli ihan puhki, niin tää on ihan hauskaa. Tämmöstä metta-autotietähän täällä nyt näkyy niinku tuolla taustalla. Ja tässä on nyt itse asiassa, mietin, että meinkö käymään tuolla Läpijäjärven laavulla, mutta jätetään se nyt toiseen kertaan, että viittii tulla tänne uudestaan. Et nautitaan nyt tässä näin ja kerätään vähän kokemuksia, että minkälaista tää on. No joo, äänenkin lähden nyt löytyi sitten, että polkimen kammen kierteet on korkannut ja poliinte joutuu tälleen aina 1.5 kilometrin välein kiristämään, että se haluaa tulla pois kokonaan, että se ei pysy paikallaan ollenkaan. Yritetään tästä nyt päästä kotiin ja viiää pyörähuoltoon. Tutkikoot siellä. Joo, fillari jäi nyt huolto. Onneksi on tossa kotimatkalla toi huoltopaikka. Ja ihan valtuutettu semmonen, niin takuuseen menee molemmat kammet ja polkimet. Tehtaalla väärin kasattu. Eli kammet ja polkimet väärille puolille. Tällä. Muuta oli ihan hauskaa.